Kuulemmekö siinä nyt sit vähän aikaa? Otetaan sit seuraava käynnistys, eli Ferku 106. Katsotaan sitten, onko tää kuinka hyvin jäätynyt kiinni. Ei ollut. Ydinkatolta tulee kyllä vettä alas. Kun on kettinkin sivurajoittimet, niin taittis olla käytettynä kiinni toisiinsa noin vetovaiheet, ettei ne hakkais henkaisiin, mut siinä yleensä on ollut tommonen kumi, mut se on nyt johonkin kadonnut. Että kun ei ollut aika järjestää syksyllä tavaroi pois pihalta, niin hemmetin se kas, mut ei sillä mitään voi. Osuisko se siihen niin, että tuupattais vähän liikkeelle? Ei se siihen. Arvotaas tommonen kohta ja koska käsijarru ei toimi, niin samputetaan. Se kyllä se siihen pysyy paikallansa. Kun ei edes osuis sinne päin. Jaa, ei se osu sinne päinkään. Ja kuuppa on sitten tietenkin ihan lahjakkaasti jäätynyt maahankin. No, mutta se on tämmönen. Näin ei muuten sitten välttämättä kannata tehdä, mutta mä en nyt teen kumminkin. Ups. Tässä on aika paljon kivampi aina, kun olisi joku kaveri, kenen kanssa tätä tekee. Yksin näistä se on aina tämmöistä ihmettely. Ja nyt toi ei sitten taas laske. Mites päin toi nyt sit veni? Ei sen tiedä, kun täytyy ihan varovaisesti päästä vielä eteenpäin. Voisi se liikahti tarpeeksi. Ei, kun se heittää noin helavatista. Ja sit se meni liian kauas. Tää on taas sit ihan tätä. Paitsi et toi vois osua.
Tää on tämmöstä tappelua aina. Otetaan tuo pois päältä, ei tässä oo mitään kivaa, kun mä etän kerroja perään. Siin se nyt on perässä. Katsotaas, kun mitä tänne jatkuu. Pataas lumen pois siitä. Tuskin tuli yhtään. Mut yritetty ainakin on. Mihin tää kamera näyttää? Lasinpyyhkiä toimii. No kyllä sieltä vähän tuli lunta pois, sitten putetaan suudesta se. Tyhjä. Katsellaan se pieni ajolenkki tosta vaikka. Saapa nähdä, tossa on toi toinen reaktori, jos jäädään kiinni. Tässähän onkin vaan jonkinnäköiset kettinkin palaset vedetty renkaan ympärille, ettei ne kauheasti niin suojaa auta. Mut ei tuossa mäessä pitäisi paljon jäätä olla, kun ei sitä ole juurikaan aurattu talvella. Pitäis taas lähteä tuonne ulkomailla käymään lähipäivinä, niin viikon olen reisus nyt ainakin. Ja tosin tässä on ollut niin kauhea kiire, ettei videoitakaan paljon kerinyt tekemään, mutta aina silloin tällöin on jotain saanut sen tää aikaiseksi. Mut kun toisaalta ei pelkkiä lumitöitä kävitti aina kuvata ja Juu, nyt lyö tyhjää jo, mut kyllä se sit just ja just kiipee. Paikallas niin noin kuuset varmaan huitoo ihan kivaas tänne hyttiin sisällä, jos se mene yli. Niitä ennen koivuu just kääntö. Tästä olisi pitänyt toi noin vähän lisää puitakin kaataa. Mutta eipä se ole kerinnyt. Ja toisaalta kun mä rakastan niin paljon mettätöitä, niin siinäkin saattaa olla oma osansa. Mennään tosta jo takaisin. Kyllä on aika vähin lumeet lähtenyt. No käännys nyt. Ajouralla. Tässä oli vielä muutama vuosi sitten 20 voimalinja ja nyt se on nykitty siitä pois, niin ei tarvitse enää peliä, että jos puita kaataa, että kaatuu. Tämä mulla on vähän pitkällä noissa sivurajoittimet. En muista, koska mä oon viimeksi tällä reaktorilla tätä reikkiä tästä ajanut. Mä en juuri mettän puolella Valmetillä käynyt. Varmaan parinkymmeneen vuoteen, mutta nyt huviksessa tuli tehty tämmönenkin lenkki.
on vielä yksi nousu. Lyhkäinen kylläkin, mutta kamera ei varmaan näytä kuin jyrkkä se todellisuudessa on. Vielä on mahdollisuus siihen, että joudutaan ottamaan vauhtiin. Siltä näytä, kyllä tuossa tota luntakin piisaa, mutta ei muuta kuin aurinkokin tuolta tulee pilkistämään nyt, niin oikein hyvää kevät talvea kaikille ja kevään odotuksia. Palataan seuraavaksi. Moi!